Moro, nyt pelataan Clash of Clansia. Niin kuin jo olen tässä luvaillut parissa videossa. Latautuisitko? Äkkiä. Joo, nyt ollaan pelattua Javelin Masteria ja tää Pocket Editionia. Vähän tämmöstä erilaistakin tähän väliin. No mä siis en jaksa aloittaa alusta, kun mulla on näin hyvät jutut ja tuossa tulee tuo Spell Factory. Siihen meni kaikki nämä eliksiirit. Tuossa Wizard Tower. Senkin mä tein aika vasta. Nyt olisi näitä aitoja ja muureja. Näin. Ei tunne enempää nyt tähän väliin tarvi enää. Sitten olisi lähteä hyökkäämään, ettei tästä videosta tuu pelkkää tulla omalla beissillä kämppimistä. Mutta juu. Eikä tässä. Tähän tosi kuinka hyökkää nämä. Päästimme muuten melko varmaan voittaa. Joo, mä siihen myös Spell Factory, niin on kerännyt siihen rahaa ihan sikaan. Tai oottanut, että mä saan rahaa siihen. Nyt mä sitten vihdoin sain ne yhdessä vaiheessa. Castle Clashin voi aloittaa uudestaan, koska mulla on siinä monta tiliä. Helppo voitto sieltä, tuo oli vähän nössö taistelu, koska tai multa semmoista nössöilyä, kun tommonen aika huono base tuolla vastustajalla oli. Niin. Tuosta otetaan noita archereita ja sitten parpeja. Mutta juu. Vois pyytää vähän jätkiä. Visuja tai possuja. Koska ebi. Jolosväki. Ei näy niitä ihmejuttuja. Mutta joo, mä oon ollut pari päivää nyt sairaana, niin mulla on vähän ääni tukossa. Juu. Mutta mäpä nyt pistän paussille siihen asti, että mun jätkät on tullut, että se on siihen asti moittu. Mä vähän nopeutin noilla gemeillä jätkien tuloa. Kohta mulla on täydet nuo sotilaat taas ja sitten vois lähteä taas hyökkäileen. Mä oon siis Silver 3. En oo kovin kauan pelannut. Joo. Joo. Vähän lagi. Joo, kuvaa se. Ai. Tähän. Joo. Tuolta tulee nämä.
vakuusharsua. Niin voi hoidella täältä nämä. Samoin kuin nämä. No vois tuonne. Mulla ei ole sillä niin hyvää mitään hyökkäystaktiikkaa, mutta kyllä mä yleensä voitan. Ottan yleensä taktikot paljon. Niin kuin nytkin on varma voitto joku 50%. TH kun vielä rajoitetaan. Ai sillä kunnossa. Sekin. Nyt pieksäkää se mortaali siitä nyt. 100% voitto. Aika helppo. Noin. Näistä taas ei taida tulla kovin pitkiä näistä Clash of Clans videoista. Mä oon vähän tämmönen 13 pokaalia sieltä. Jep, näin sen pitääkin mennä. Rahet messi. Rahe. Mä sanon aina rahe. Mä oikeasti sanon aina rahe. Rahe. Jep. Jep. Mutta joo. Nyt vois lopetella tämän videon taas niinku tähän, koska ES. Vanha vitsi, joo. Mutta kiitos kaikille, jotka katsoitte. Jos tykkäsitte, muistakaa jättää tykkäys ja tilata kanava. Jättäkää kommentti, että mitä piditte videosta. Se olisi moi.